ongelmia sekä sinä, ettei kerennyt itse keskittyä niihin poikineisiin, kun oli hirveän kädet täynnä niitä vasikoita. Ja sitten rupesi olemaan tilat täynnä niitä vasikoita ja sitten oli niin kuin hyppäittäin kaikki asiat. Sitten paljonko on ollut poikimisia ja paljonko pitäisi tulla kuukaudessa poikimisia keskimäärin. Ja sitten mä ajattelin, että millä konstilla sinne päästään. Niin meillä on viikkokalenteri käytössä, jossa on tuo eka kuva tuolla. Ja mä otin sinne semmoisen koodin, että siemennetään lehmä, niin sitten se merkataan keltaisella värillä sinne. Niin sitten siinä pystyy tehdä niin, että jos siinä alkuviikosta paljon siemennyksiä, niin sitten loppuviikosta pystyy päästään vaikka hyviä kiimoja ohitte, jos ei ole hirveästi päiviä sillä poikineella, tai sitten se on semmoinen lehmätietä, että se jatkaa pitkää maitoa, niin pystyy niitä siirtämään. Tai toisinpäin, että jos on ollut hiljaasti ja sitten tulee kiimo, joku semmoinen, jolloin 4-50 päivää poikimistollisesti siemennetään, että saadaan sille viikolle tarpeeksi niitä siemennysmerkintöjä aikaiseksi. Että se on vähän sellainen niin kuin, tavallaan kuri itselle tuo, että niitä siemennyksiä pitää joka viikolle tulla, niin sitten pysyy se poikiminen ihan. 18 vuonna päästiin tähän, että vain 2 kuukautta jäätiin siitä plus miinus yhdestä, eli 5-7 poikimista on ollut kuukaudessa. Ja lopputulema oli se, että täällä oli 74 poikimista ja täällä oli 67 poikimista ja tässä pantiin 30 000 litraa enemmän maitoa meijeriin. Ja sitten se työhe on helpottanut valtavasti, kun koko ajan on sama määrä suurin piirtein juotettavia. Jos lomittajakin tulee ja pidetään lomia, niin tähän asti lomittajat on aina soittanut vähän sellainen pelosekas, että onko kauhean poikimaruuhka vai onko paljon töitä vai vähän, meneekö niin 3 tuntia vai 8 tuntia. Nyt voi sanoa, että on koko ajan sama määrä, että se on aina se 2-3 juotettavaa, että siihen sen perma aikaa menee. Sitten niillä on aikaa myöskin aina katsoa niitä muita, että mitä lehmiä, katsoa vähän historia läpi.